Ei tuu mitään, jos tosta päästään irti. Niin, ja se oli aivan selvä syksypäivä, se oli marraskuuta silloin. Ja siellä oli mukana ne kaikki naiset ja täydeitä luomista. Antakaa niiden vielä olla. Niin, ja se siis teki tätä ja puolen tunnin päästä tuli sadetta. Niin, semmoinen. Mä tiedän, että australialaisille se kutsuu onko se huu? Se huu. Mikähän se voisi olla? Se Siis tämä näin. niin. No se on suhistuspuu, siis sama soitin kuin niillä selkoppeilla. Sama aivan. Hyvä. Miten se mies äänen sai? Tukis se tämä pää, joo, ja sitä aina äänen tuli sen suusta ulos. Ja ihan tämmönen kunnon trumpetti. Ai niin, trumpetti. Mä osaan sillä. Poikkihullut vaihtaa Nyt menee liian korkealle. Nyt sä teet ylää. alempaa. Hyvä.